Homot on lepposia, tykkää ne panna peppuun kepposia. Homot on lepposia, tykkää ne panna peppuun. Kyllä mä kuulen, että heterotkin tykkää. Heterotkin laittaa peppuun. Mut homot on lepposia, ne pistää kaulimella peppuun. Sitä ne jyystää suulla. Nyt ota tarkemmin selvää. Ne puree Mikä siinä oli väärin? Eikö se mennyt? No mikä se, eihän se kaulin ole mikään niinku. Ei, mutta jos se seisoo, niin sinne pannaan kaulin. Mikäs sinne sitten laitetaan? Kurkunpätkä? En mä tiedä. Mä en ole kyllä koskaan harrastanut. Mä käytän vaan ulostiennä. Sen takia mä oon tossa huono. Ulostiennä? Niin, kun mä käyn paskalla. Niin? En mä ota sinne sisään mitään. Miten sä oot hoppeli? No onhan niitä muitakin tapoja, hei, mutta... Ai, tää on mulle uutta. Niin, mä oon ei kaikki sitä. kyllä. Toi kaulin alkaa tuntua jo silleen, niinku, että siinä vaiheessa niinku, taitaa aika paljon sattua. Joo. Mut okei, homoja on erilaisia. Kaikki ei Siinä voi tykkää. sormiakin työntää. Ai niin, sormellakin voi kutitella ihan vaan. Mut siitä heteromiehetkin tykkää, kun naiset kutittaa sormella.